Hei, hyvää iltaa kaikille. Ja tervetuloa. Tässä puhutaan lyhyesti vähän siitä, että miten oluita voi jakaa eri lailla ja miten siihen lopputulokseen on ikään kuin päästy. Mun nimi on Annika Lehtinen. Mä oon päivätöissä Sinebrykoffilla ja sen lisäksi sitten mä oon kirjoittanut nyt syyskuussa ilmestyneen Yksi olut -nimisen olutkirjan, jossa tosiaan tehdään sitten oluiden jako ihan eri lailla, poiketen siitä, miten se perinteisesti tapahtuu. Ja mä vähän johdattelen tässä nyt sitä, että miten mä oon siihen päässyt ja miten se uusi jako poikkeaa siitä perinteisestä jaosta. Jos me katsotaan oluttyyppejä, niin periaatteessa aika monet oluttyypit on ollut tietyllä lailla olemassa jo monta sataa vuotta, mutta niistä ei ole puhuttu oluttyyppeinä, vaan usein oluet on luokiteltu joko tavallaan niin kuin niiden vahvuuden mukaan tai sitten niiden käyttäjäkunnan mukaan. Eli esimerkiksi Suomessa, jos katsotaan keskiajalla, niin meillä on ollut sotilasolutta, joka on ollut tuollaista nykyisen ykkösoluen vahvusta. Meillä on ollut talonpoja-olutta, porvarisolutta ja sitten linnanherran olutta, joka yllätys on ollut näistä kaikista vahvinta. Eli se on vähän mennyt sen mukaan, että miten paljon sun on pitänyt tehdä töitä. Mitä enemmän sä oot tehnyt töitä, niin sen haaleampaa ja vaaleampaa ja huonompaa sun olut on ollut. Eli linnanherrat, jotka on tehnyt vähiten, niin niiden olut on ollut noin 7% ja tosiaan sotilaat, jotka on ehkä sitten raatanut eniten, niin niiden olut on ollut sitä ykkösoluen vahvusta. Eli periaatteessa se on liittynyt enemmän siihen vahvuuteen kuin mihinkään muihin ominaisuuksiin. Ja periaatteessa se muutos, mikä on tullut oluttyyppeihin, niin se on tapahtunut tuossa teollisen vallankumouksen myötä. Ennen sitä puhuttiin tosiaan vahvoista ja miedoista oluista, mutta teollisen vallankumouksen myötä 1700-luvulla niin vasta on ruvettu puhumaan näistä oluttyypeistä nykyajan niin kuin mallin mukaan. Eli silloin on syntynyt hyvin moni, esimerkiksi tällä hetkellä hyvin trendikäs IPA, eli Indian Pale Ale, on syntynyt siellä 1700-1800-luvun vaihteessa. Samoin Pilsner, joka on syntynyt 1800-luvun alussa, että sitten lageroluet, jotka on myös sieltä 1700-luvun lopussa syntyneitä. Pale Aleit, stoutit, kaikki sellaisia, jotka tällaisenaan on syntynyt vasta silloin. Ja näihin kaikkiin on vaikuttanut joko uudet panimoalan keksinnöt, kuten esimerkiksi se, että on pystytty eristämään panimohiiva ja ymmärretty, että mikä on hiiva ja miten se toimii. Tai sitten tällaiset kaupunkikeskittymät, koska katsotaan, että esimerkiksi porter-oluttyyppi on syntynyt sen takia, että ihmisiä on keskittynyt Englannissa teollisuusvallankumouksen aikana isoihin paikkoihin, jolloin on ruvettu sekoittamaan 3 eri oluttyyppiä, mikä on porterin se alkuperäinen synty, niin sellaiseksi olueksi, missä on paljon energiaa, jotta nämä jaksaa tehdä duunia, nämä kaupungeissa asuvat duunarit. Tai sitten oluttyypit on syntynyt matkustamisen myötä, niin kuin se tällä hetkellä tosi trendikäs IPA-olut, joka alkuperäisesti on syntynyt niin, että kun englantilaiset halusi juoda Intiassa olutta, ja englantilainen olut oli siihen liian laihaa, niin sitten käytettiin se olut tuplavahvuiseksi ja mätettiin sinne hirveä kasa humalaa, että saadaan säilymään se merimatkan yli Intiaan. Ja näin sitten sitä tavallaan syntyi tällainen IPA-niminen oluttyyppi. Eli oluttyyppien syntyyn on vaikuttanut hyvin paljon erilaiset historialliset tai sitten tällaiset niin kuin teknologiset keksinnöt. No se perinteinen jakohan on tosiaan se, että oluita jaetaan hyvin pitkälle niin, että siinä näyttelee iso osa valmistuksessa käytettävä hiivatyyppi. Puhutaan pintahiivaoluista ja pohjahiivaoluista. Ja sitten sen lisäksi ne oluet voidaan jakaa hyvin moneen alatyyppiin riippuen asiantuntijasta. Ja yleensä näissä jaoissa saattaa vaikuttaa raaka-aine, niin kuin esimerkiksi vehnäoluessa, tai sitten historia, niin kuin IPA-oluessa, tai monet muut seikat. Ja siinähän ne on perinteisesti jaetut oluttyypit yhden luokittelun mukaan.
Ja siellä on pintahiivapuolella tosiaan vehnäolutta, ale ja stouttia ja sitten pohjahiivapuolella lagerolutta muun muassa. Ja sitten jos tätä ruvetaan vielä vähän alaspäin kelaamaan, niin sieltä löytyy vielä useampia erityyppisiä oluita. Mutta se, että pystyy perehtymään tähän olutkarttaan, tarkoittaa sitä, että joutuu tietämään jo aika paljon oluesta. Että pystyy johtamaan nämä oluttyypit toisistaan alaspäin. Eli silloin kun puhutaan perinteisistä oluttyypeistä, niin silloinhan se jako perustuu siihen, että miten se käy se olut, tai sitten se, että missä se on syntynyt, kuten pilsner, tai sitten tosiaan erilaisiin mallas- tai humala joko käyttötarkoituksiin tai ihan lajikkeisiinkin. Ja tämä perinteinen jakohan on siitä mielenkiintoinen, että teidän täytyy tietää aika paljon oluesta, että te pystytte johtaa sitä. Ja sehän ei kerro oluen mausta sinänsä. Jos sanotaan, että vehnäolut, niin sehän ei sinänsä kerro oluen mausta, vaan se kertoo enemmän vaan siitä, että siellä on vehnää valmistuksessa. Samoin sitten, jos puhutaan... Jos ihmisten on vaikea hahmottaa näiden suhdetta toisiinsa, eli kun esimerkiksi ale-oluita on lukemattomia erilaisia, niin sellainen ihminen, joka ei tunne olutta, niin sen mielestä Indian Pale Ale ja Golden Ale tai Belgian Ale, niin ne on kaikki eilejä. Et sun täytyy tietää oluesta, jolloin sä ymmärrät, että Indian Pale Ale on voimakkaasti katkeroitu olut, kun taas esimerkiksi Golden Ale ja Belgian Ale on yleensä aika makeita, vähän katkeroita oluita. Eli tavallaan tässä joutuu tietämään asioita ja niin kuin ymmärtämään niitä ennen kuin niitä oluttyyppejä pystyy sillä lailla käyttämään. No, se mitä mä tein silloin kun mä mietin tätä mun olutkirjaa oli se, että mä halusin luokitella oluet sillä lailla, että myös sellainen ihminen, joka ei tiedä oluesta mitään, niin pystyy tavallaan niin kuin juomaan erilaisia oluita ja nauttimaan niistä. Ja mä hirveän pitkään mietin, että miten tämä voisi tehdä silleen tosi fiksusti. Ja omasta mielestäni keksin sen, että sit kun nämä oluet vaan ryhmitellään mauittain, niin silloin tavallaan se kertoo sellaiselle ihmiselle, joka ei ole ehkä ikinä juonut olutta tai on juonut olutta, mutta vähän pelkää kokeilla uusia oluita, niin silloin tavallaan se ymmärtää, että minkä makuisia ne on. Eli silloin kun jaetaan oluet mauttain, niin sehän ei vaadi minkään tyyppistä asiantuntemusta tietää niistä. Vaan se ensisijaisesti sitten makujako kertoo mausta. Eli sitten kun mä sanon teille, että on tummat ja paahteiset oluet, niin teillä on kaikilla mielikuva, että mitä se tarkoittaa, eikö näin? Et siitä saa hyvin kiinni se, että miltä se olut maistuu. Se ei ole sitten hedelmäinen, vaalea, se ei ole hirveän niin kuin mieto. Se ei ole missään tapauksessa hirveän helposti juotava. Vaan se tumma ja paahteinen kertoo teille hyvin paljon sen niin kuin päämausta. Ja näin se tekee myös, kun sen oluet jakaa mauttaan, niin se tekee helpommin yhdistettävän muihin makuihin. Eli jos te haluatte esimerkiksi yhdistää ruokaa, niin jos teillä on niin kuin tavallaan oluttyyppi tumma ja paahteinen, niin te aika nopeasti ymmärrätte, että sitä ei välttämättä kannata yhdistää esimerkiksi vaikka, mitä mä nyt sanoisin, hedelmäsalaattiin, eikö näin? Vaan silloin sinne ruokaankin kaivataan niitä tummia ja tuhteja makuja. Ja no sitten kun tätä ruvettiin lähestymään silleen, että miten näitä voisi sitten jakaa kunnolla erilaisiin alatyyppeihin, niin tämä tietysti vaatii aika paljon jumppaa. Mulla on tietysti se etupuolellani, että mä oon vuosia päivätyössä Panimolla maistanut erilaisia oluita, jolloin sitten tavallaan aika hallussa on se, että millaisia makuja oluessa on. Ja me ruvettiin kotona mun miehen kanssa ja sitten mun kaveriporukassa ja duunissakin vähän maistamaan oluita sillä, että sieltä ruvettiin määrittämään se vallitseva maku ja se yleinen makuprofiili. Ja sitten mietittiin tavallaan ne vallitsevat aromit ja sen mukaan ruvettiin ryhmittelemään niitä oluita. Ja kun jos te mietitte kaikkia maailman oluita, ihan jokaista, niin ne pystyy
tähän linjalle laittamaan. Eli jokaisessa oluessa on niin kuin enemmän joko makeisuutta tai katkeruutta. Eli tästä mä lähdin määrittämään ensin tämän linjan mukaan kaikkia oluita. Tämä oli se ensimmäinen taso, mistä oli hyvä lähteä liikenteeseen. Et esimerkiksi jos miettii, useimmat vehnäoluet on tuolla makeimman puolella, ipat, peileinit löytyy tuolta puolelta, laagerit hyppii molemmin puolin. Eli kun saatiin tavallaan tämä makeus-katkeruustaso määritettyä, niin tästä oli hyvä lähteä sitten vähän eteenpäin. Ja sitten kun siinä mietittiin samalla sitten porukalla näitä tavallaan muita aromeja, joita sieltä tulee sitten sinne olueen. Ja se, että mikä näistä oluen raaka-aineen aromeista oli vallitseva siinä itse valmiin oluen maussa. Koska niin kuin te hyvin tiedätte, niin erilaiset raaka-aineet, niiden erilaiset variaatiot antaa olueelle tosi erityyppisiä aromeja. Ja mallashan on sellainen, että mitä tummempaa se on, niin sen vallitsevampi maltaan niin kun vaikutus on sen oluen aromiin. Et esimerkkinä just se mun jo mainitsema tummat ja paahteiset niin kun, oluttyyppi, niin siellähän se paahdettu mallas antaa niin hallitsevaa makua sille oluelle, että se määräytyy siinä se koko oluttyyppisen vallitsevan paahteisuuden mukaan. Samoin sitten hiiva, koska hiivahan erilaiset hiivakannat, kun puhutaan oluista, niin siellä tulee hyvinkin selkeitä tavallaan pääaromeja. Ja tässä kun katsotaan, niin siellä yksi sellainen oluiden makutyyppi kuin hedelmäiset, niin siellä hyvin suurta roolia näyttelee nimenomaan tämä hiiva. Ja vaikka saksalaiset vehnäolut, joka löytyy sieltä hedelmäiset oluttyypin alta, niin siellä tämä banaani ja hedelmähiiva on sellainen, joka määrittää käytännössä koko oluen maun. Ja unohtamatta humalaa, koska humalahan on myös, ei vaan se, että paljonko sitä humalaa sinne olueen laitetaan, vaan myös se, että miten se laitetaan sinne ja mikä se humalalaike on, niin sille saadaan tosi isoja eroja. Ja niinpä siellä erikseen määriteltiin oluttyyppi nimeltään selvästi humaloidut, joihin sitten tietysti kuuluu hyvin eri lailla humaloituja oluita, mutta niissä kaikissa pääosaa näyttelee se katkeruus, niin bittereissä kuin esimerkiksi siis IPA-oluissa. Ja sitten tietysti ne kaikki muut aromit, mitä jumpattiin niin, että meillä oli kaikilla esimerkiksi töissä niin tällainen pyörä, missä maistettiin sitten oluita niin, että jokainen merkkasi jokaisesta oluesta ne aromit siihen sellaiseen maistokaavakkeeseen, mitä tästä pyörästä löytyi. Tässä on kansainvälisen Panimoliiton oluen flavori, eli tällainen aromipyörä suomennettu ja pikkasen yksinkertaistettuna. Eli nämä on ihan samoja aromeja kuin mitä Panimoliitot Suomessa ja ulkomaillakin maistaa oluessa. Niin näistä sitten jumpattiin se, että mitä aromeja sieltä löytyy, ja sen perusteella pystyttiin ryhmittelemään sitten erilaisia oluita. Ja tietysti tähän vaikutti myös sitten alkoholiprosentti, koska sehän tukee tiettyjä makuja, ja sitten se tuoksun ja maun kokonaisnautinto. Samoin kuin sitten muut siellä perusoluessa olevat perusmääreet. No minkä takia tämä jako mauttaan on sitten hyvä? Niin tietysti se kertoo, millaisesta oluesta on kysymys. Ja sitten on helppo, jos tykkää esimerkiksi tummista paahteisista mauista, niin sitten katsoo kaikki ne oluet, mitä siellä on sen makutyypin alla, ja maistaa niitä, eikö näin? Sitten taas jos sanoo, että ei itse tykkää selvästi katkeroiduista mauista, niin silloin jättää kokonaan ne oluet, mitkä on siellä selkeästi katkeroitujen makujen alla, niin maistamatta. Ja se, mikä musta oli ehkä kaikkein helpointa tässä ja kaikkein niin kuin suurin oivallus oli se, että kun mä itse pidän ruoan ja oluen yhdistämisestä hyvin paljon,
Ja näin kun ne oluet oli valmiiksi jaettu mauittain, niin silloin kun siellä on se oluen maku valmiina, niin se oli paljon helpompi yhdistää ruokaan. Kun että jos on vaan mainittu, että se on vehnäolut tai ipa tai jotain muuta. Niin nyt kun se on sitten esimerkiksi tumma ja pahteinen, niin mä tiedän suoraan sitten, että se voi yhdistää tummia ja pahteisiin makuihin. Ja sitten tietysti tässähän ei tarvitse sitten uhrata siihen oluen tekniseen tietoon ollenkaan. Eli ei tarvitse tietää, mikä on pintahiivakäyminen, ei tarvitse tietää, mikä on kuivahumalointi, eikä tarvitse tietää mitään muutakaan tämän tyyppistä, jos ei halua. Eli tämä on hyvin niin kuin nautintokeskeinen tapa versus sitten niin sanottu tietokeskeinen tapa. Ja näin ollen sitten tässä on niputettu niin sanotut samanmakuiset oluet makuotsikoiden alle. Ja tämähän ei ole ikinä tavallaan aukotonta, koska uusia oluttyyppejä syntyy koko ajan. Jos te olette kiertänyt tuolla niin kuin alhaalla ja maistelemassa oluita, niin te olette huomannut, että sielläkin on jo siellä erilailla maustettuja oluttyyppejä. Sitten siellä on vielä vähän sellaisia niin kuin kahden oluttyypin hybridejäkin. Mutta silloin kun tietää jo osaa tavallaan ryhmitellä erilaisia oluita sinne makujen alle, niin sitä pystyy jatkamaan sitten aika helposti kuitenkin. Ja tässä nyt esimerkkinä ne, mitä sieltä kirjasta ryhmiteltiin. Tässä nyt on suurimmat. Eli siellä oli ensimmäisenä, kun mennään kevyestä tummempaan, niin sanotut kevyesti ja helposti juotavat oluet, joiden yksi tarkoitus on ihan selkeästi se, että niitä voi juoda myös niin sanotusti janoon. Oluthan on ainoa alkoholijuoma, jota voi juoda janoon. Tai voihan tietysti viiniä ja vodkaakin, mutta niissä nyt välttämättä se ei niinku toimi niin hyvin. Mutta nämä on kaikki sellaisia tuoteryhmiä-oluita, joita on niinku mukava juoda myös janoon. Niiden aromit on kuitenkin aika kevyitä, raikkaita ja kuivia. Kun taas sitten oluet, jotka on sellaisia niin kuin edelleen helposti juotavia, mutta hedelmäisempiä, niin nämä pystyy tuohon niputtaa erikseen. Ja nämä on itse asiassa usein sellaisia oluita, nämä vaaleat ja hedelmäiset, joita juo ihmiset, jotka ei muuten juo olutta. Tällä hetkellä, kun olut on trendikästä, niin muun muassa siiderin kuluttajat on siirtynyt tämän tyyppisiin oluisiin, koska tässä on itse asiassa aika paljon aromeja, jotka on yhteisiä myös siidereille. Sitten on tällä hetkellä, tämä on mun suosikkiryhmä, eli hyvin villin happamat. Jos tästä pitäisi lettiä taas joku tollainen verrokkiryhmä, niin nämä on ehkä sitten englantilaisille maalaissiidereille vähän sukua. Eli tällaisia hyvin kuivansa happamia, mitä täälläkin on esimerkiksi, jos olette maistanut tuolla Pikkulinin tiskillä Telemarkin Creekia, tai sitten olette käynyt maistamassa esimerkiksi sitä Ruosniemen Panimon, sitä Kartanon herran jotain ja niin edespäin. Eli tähän kuuluu hyvin paljon erilaisia niin sanottuja hapanoluita ja saisoneita. Ja tällä hetkellä hyvin nopeasti nouseva tämä villin happamat makuryhmä. Sitten on vielä tällaiset tuhdimmat, ja nämä on yleensä sattumalta kaikki pintahiivaoluita, erilaisia eilejä, jossa pääosaa näyttelee tällaiset niin kuin makeat maut. On ne sitten tumman, karamellisen makeita tai sitten hyvin tällaisia niin kuin hedelmäisen makeita. Ja nämä on myös sellaisia, joihin on aika helppo yhdistää ruokaa, koska suolainen ja makeen liitto on sellainen, joka toimii hyvin niin kuin selkeästi. Joten nämä on niin kuin sellaisia ensisijaisia ruokaoluita kaikki. Sitten jos mennään sinne tuhdimpaan taas, niin täällä löytyy sitten aika paljon sellaisia oluita, missä mallas on se pääasia, ja maltaasta saadaan niitä päämakuja sinne olueen. Eli puhutaan edelleen makeista, mutta ei niin hedelmäisistä oluista. Ja sitten on nämä jo mainitsemani hyvin humaloidut. Ja tässä, en tiedä huomaatteko, mutta laagerit on jaettu. Siellä ekas ryhmässä oli ihan laagerolut laagerina, mutta tänne mun piti ikään kuin luoda toisenlainen laageri, koska niin sanotut pienpanimo- tai käsityöläispanimo-laagerit on niin paljon enemmän humaloituja,
että niitä kun kutsutaan craft-laagereiksi, niin silloin ne sujahtaa tähän ryhmään paljon paremmin kuin tavallaan helposti juotaviksi tuotteiksi. Mutta sen lisäksi täällä on myös erilaiset peileilit ja sitten tietysti kaikkien hyvin katkeroidujen olujen kuningas eli bitterit. Sitten on nämä tällaiset nautiskeluoluet, jotka on ryhmitelty sen mukaan, miten paksuja se maku on niissä. Eli erilaiset barley-wineit, trappistioluet, abbey aleit ja tämän tyyppiset. Ja näähän on sellaisia, joita juodaan pieniä määriä, jotka on niin kuin makua ja alkoholia tulvillaan. Ja käyttötarkoitus on nimenomaan se sellainen nautiskelu. Ja sitten on vielä nämä, jossa se paahteisuus vaikuttaa eniten. Eli hyvin selkeästi erilaisia savun, paahteen ja tällaisen niin kuin tumman suklaan bitterin aromeja näissä. Siinä on myös kirjoitusvirhe, jos joku huomaa. Se on aina pitää olla yksi kirjoitusvirhe presentaatiossa, muuten tietää, että jos ei sitä kukaan huomaa, niin kukaan ei kato. Ja tietysti sitten on oluita esimerkkinä tässäkin, jota mä en pysty ainakaan itse täysin luokittelemaan mihinkään, koska jos mietitään sitten sahtia, niin sahti on mun mielestä ainakin, se voi olla aika hedelmäinen ja maltainen, mutta se on silti hyvin oma maailmansa. Samoin erilaiset tällaiset niin kuin kypsytetyt oluet tai sitten tällaiset real aleit, joissa kuitenkin hyvin selkeästi se maku muuttuu sen tynnyrikypsytyksen myötä. No sitten kun mietitään sitä, että kun näitä oluita laitetaan mauittain, niin miten niitä voi sitten yhdistää ruoan kanssa, niin mä oon itse sitä mieltä, kun siellä on mainittu siellä oluttyypissä jo se pääaromi, niin sen jälkeen se yhdistäminen on hyvin helppoa, koska sen jälkeen kun muistaa sen hiilidioksidin, joka aiheuttaa sen, että se neutraloi teidän makuhermot, eli pyyhkii makumuistin, joka tekee oluesta ruokaan yhdistettäessä vielä parempaa. Ja sitten tietysti sen alkoholin, joka sitten vaikuttaa niin, että se myös pyyhkii niin sanotun rasvan kelmumaisuuden teidän suussa. Niin silloin oluen yhdistäminen ruokaan on aika helppoa. Ja kun teillä nyt on ne makuryhmittäin määritellyt oluet, niin te pystytte yhdistämään olutta 2 tapaa ruoan kanssa. Eli vastamakujen perusteella, eli jos nyt katsotaan sitä, että teillä on siellä esimerkiksi täyteläisen maltaiset oluet, jossa se määräävä maku on sellainen makea maltaisuus, niin jos te yhdistätte sen suolasta ruokaa, otatte vaikka suolaiset nyhtöpossut tai hampurilaiset tai muut, niin silloin teillä on se perinteinen suolainen makea yhdistelmä, joka on yksi ehkä maailman parhaista. Sitten taas, jos teillä on tiedossa, siellä on vaikka happamat ja hedelmäiset makuryhmä ja te haluatte yhdistää siihen jotain saman makusta, niin te otatte vuohenjuuston, joka on hapanjuusto, yhdistätte siihen happaman makuryhmän oluen, vaikka wheatbierin eli belgialaistyylisen vehnäoluen, niin teillä on siinä niinku todella loistava kokonaisuus hapan, jotka pyöristää toisiaan ja niistä tulee niinku parempia yhdessä kuin vielä erikseen. Eli tavallaan kun teillä on niin makuryhmittäin yhdistetyt oluet, niin se on helpompi yhdistää sitten ruoan makuihin, jotka teillä on tietysti selvillä, kun te teette ruokaa tai tilaatte sitä. Ja samoin sitten kun tuossa makuryhmittäin puhuttiin siitä, että tavallaan ne lähtee kevyesti juotavista ja siitä sitten makuryhmittäin sinne tummempiin ruokiin, niin samalla kun yhdistää näitä ruokaa, niin sitä voi miettiä sitäkin kautta. Mitä kevyempi ruoka, jos teillä on just joku vaikka, mitä mä sanon, kanasalaatti, niin silloin te yhdistätte sinne niitä kevyemmän makuryhmän. Helposti juotavat oluet, vaaleat ja hedelmäiset ja sitten happamat oluet. Jos teillä on sitten vähän keskivahvaa ruoan perusluonnetta, vaikka paahdettua lohta, kantarellimuhennos, kermaa, vähän voimakkaamman makusta kalaa, niin silloin te pyöritte siellä jo vähän niin kuin keskivaiheella, eli maltaiset oluet, selkeästi humaloidut, jotka on siinä tavallaan niin kuin vahvuudessaan keskivaiheessa. Ja sitten jos teillä on voimakasta ruokaa, joka ei siis tarkoita tulista, vaan se tarkoittaa vaikka hirvipataa, pippuripihviä,
muita tällaisia haudutettuja lihoja, niin silloin te pystytte hyödyntämään sitä tavallaan makuryhmän loppupäätä. Täyteläiset, paahteiset, taas selkeästi humaloidut. Ja tulisen ruoan kanssa taas tiputaan sinne kevyempää päähän. Eli vähän makeet, kevyet, helposti juotavat tuotteet. Niin silloin saa myös tällainen, kun seuraa sitä makukäyrää, niin saa mietittyä sen, mitä miedompi ruoan alomi, niin sen alempaa te haette sen tavallaan sen, minkä makuinen olut se on. Ja jos sitten haluaa käyttää olutta ruoanvalmistuksessa, niin silloin tämä toimii ihan samalla lailla. Silloin oluessahan kaikkein tärkein on se, että muistetaan se katkeroainepitoisuus. Eli jos te ette ikinä ole käyttänyt olutta ruoanvalmistuksessa, niin silloin kannattaa taas sieltä hakea, kun katsotaan makutyypittäin ne oluet, niin alkupäästä. Helposti juotavat oluet, happamat, hedelmäiset ja maltaiset. Koska silloin te saatte siitä ruoasta hyvää ja silloin teille ei käy se vahinko, että tavallaan käytätte olutta niin, että siellä se katkero korostuu liikaa. Koska jos te nyt ette ole ikinä käyttänyt olutta ja te rupeatte tekemään jotain vaikka pataruokaa ja hulautatte sinne hirveän kasan selvästi katkeroitua olutta, niin siinä käy niin, että siitä tulee niin katkeraa siitä kamasta, että ette pysty syömään sitä. Eli silloin tavallaan aloitetaan aina sieltä niin kuin makuryhmän alkupäästä. Ja kun on nämä muutamat säännöt tiedossa, niin hirveän helppo on käyttää oluen valmistuksessa olutta. Mä itse uskon siihen, mä käytän hirveän vähän vettä ruoan valmistuksessa, koska mun mielestä vesi vaan laimentaa. Eli mä en aina käytä olutta, mä saatan käyttää myös omenamehua tai piimää tai jogurttia tai viiniä tai siideriä. Mutta mun mielestä aina kannattaa nesteellä mieluummin tuoda lisää aromeja siihen ruokaan, kun laimentaa jo olemassa olevia. Ja oluthan on yksi kaikkein parhaimpia nesteitä ruoanlaittoon, koska se on kuitenkin tavallaan mieto alkoholijuoma ja siellä on äärimmäisen hyviä aromeja, jotka sopii. Ja muun muassa vehnäolut on sellaista, että mä voisin suoraan sanoa, että vehnäolutta voi niinku surutta hulauttaa ihan mihin ruokaan vaan. Se ei niinku ikinä ole pahasta, koska se hedelmäinen happamuus, mitä siinä on, niin se korostaa ruoan omia aromeja. Ja pieni hapokkuushan tekee aina hyvää tavallaan ruoanlaitossa. Täytyy olla vähän happoa, että saatte sen ruoan maistua paremmalta. Ja sitten taas se, jos mietitään makuryhmittäin niitä oluita, niin se, että mitä tiukemmat ne ruoan aromit on, niin sen tummempia oluita ja voimakkaampia te pystytte käyttämään siinä. Ja tuossa vielä eteenpäinkin, eli mun mielestä kannattaa ei vaan pataruokin laittaa sitä olutta, vaan kun teillä on ne oluen makuryhmät hallussa, niin te pystytte periaatteessa notkistaa tahnoja, käyttää esimerkiksi tummia paahteisia tai täyteläisiä oluita kahvikakkujen kostattamana, niin monet kun teistä nyt leipoo kahvikakkuja, mutta jos teidän äiti tai täti leipoo tai isoäiti. Ja samoin sitten ihan pataruokien liemenä. Mä olin just äsken tuolla Viiniruoka ja Hyvä elämä -messuilla kokkaamassa tunti sitten. Ja siellä me tehtiin muun muassa vehnäolut vinegretteä, mihin tuli siis puolukka survosta, vehnäolutta, öljyä, balsamiviinietikkaa, vähän sokeria. Ja koska se vehnäolut on oikeasti niin monipuolinen, niin siitä saa hyvin nopeasti ton tyyppisiäkin tavallaan vinegrettejä aikaiseksi. Näin. Tämä oli tällainen hyvin lyhyt katsaus erilaisiin oluen makuryhmiin. Jos teitä kiinnostaa lisää, niin siitä löytyy tuosta mun kirjasta, joka on nyt syyskuussa ilmestynyt. Ja sen lisäksi sitten, jos teitä kiinnostaa olut ja ruoka, niin meillä on tällainen Facebook-ryhmä nyt, kun se on vielä sallittua, niin jossa sitten joka torstai tulee resepti. Tämä on vapaasti liityttävissä tämä ryhmä. Sinne joka torstai mä laitan reseptin, missä on olutta käytetty ruoanlaitossa. Ja siinä on myös sitten juomasuosituksena joku olut joka kerta.
Ja siitä pystyy sitten itsekin vähän jumppaamaan eteenpäin sitä, jos haluaa tavallaan hyödyntää enemmän sitä oluen ja ruoan tietoisuutta. Kiitos. Olisiko teillä mitään kysymyksiä tai kommentteja tähän? Saa kysyä, saa kiistääkin ihan niin kuin, tiedättekö te? Tää on mun mielipide. No, joo, mulla on muutama. Yksi on tää puolukka vinaigrette itse asiassa, mihin siihen tulee desipuolukkaa, desivehnäolutta, 2 ruokalusikallista tummaa sokeria, vähän öljyä ja balsamikoa. Ja se toimii niin kuin missä tahansa salaatissa. Ja sitten se toimii sen lisäksi myös itse asiassa tuollaisissa vähän kirpeimmissä jälkiruuissa. Ja sitten toinen, mikä on mun ihan suosikkiresepti, on on tollanen tai niinku chilikastike, johon tulee laageria. Siihen tulee sweet chiliä, laageria, vähän limeä ja sitten hunajaa. Ja sillä pystyy marinoimaan niinku minkä tahansa. Yleensä me tehdään kotona lohta tai sitten valkolihasta kalaa sillä. Mä tykkään hirveästi käyttää niin kuin nimenomaan tällaisiin erilaisiin niin kuin vinegretteihin, kastikkeisiin, tahnoihin ja muihin tällaisiin olutta. Et mä harvemmin niin kuin marinoin lihaa siinä, vaan yleensä se on aina osana meillä jonkun tahnan tai muun osana. Mä käytän enemmän maltaista. Joko mä käytän vehnäolutta, jossa päämakuna on happamuus ja se antaa ruokaa happamuutta, tai sitten mä käytän niinku vähän makeita oluita, joissa sitten se maltaisuus antaa sitä makua sinne. Et mun mielestä hyvin humaloidut oluet, niin ne on pikkasen haastavia, että siinä täytyy niinku ruoan muiden aromejen olla tosi voimakkaita, että se katkeroituu sieltä kaikkein eniten niinku tavallaan esille. Et sit mun mielestä hyvin humaloidut oluet, ne on taas sit ruokajuomana kaikkein parhaita, mutta ei välttämättä valmistuksessa. No siis täällä kysyttiin, että esimerkiksi valkolihasen kalan kanssa niin ruokajuomaksi. No ruokajuomaksi mä laittaisin ehdottomasti joko valkolihasen kalan niin kanssa niin belgialaista vehnäolutta, eli vähän hapanta vehnäolutta, koska valkolihasen kalan aromit on aika niin kuin hienovaraisia, niin jos siinä on liian voimakas olut, niin se niin kuin tuhoaa sen. Tai sitten tuollaisen niin kuin vähän maltaisen lager- tai steambierin kanssa. Mutta en hirveän humaloidun, koska sitten taas se katkero leikkaa sen siitä. Jos on kermakastike, niin sitten se kestää vähän enemmänkin sitä humalointia. Sitten taas riistapata, mikä oli se toinen, niin riistan kanssa ehdottomasti itse tykkäisin joko juoda tosi voimakkaita oluita, niin kuin tummia belgioluita tai barley-winea, tai sitten pahteista porteria. Koska jos siinä on kermaa siinä riistapadassa, niin sitten porteria, jos se on kirkas, niin sitten belgialaisia tummia oluita. Eli vähän makeita, että ne tavallaan sitten toimii siinä niin kuin aromien voimakkuuden kanssa. Ja jos se on kermanen, niin sitten IPA saattaa mennä kans tosi kivasti. Voimakas IPA. Ei niin kuin kauppavahvunen, vaan alkoravintolavahvunen. Pils-tyyppiset oluet sopii mun mielestä hirveän hyvin lohikaloille, koska lohikaloissa on enemmän rasvaa, jolloin sitten se pilssin tavallaan katkeruus leikkaa sitä tosi hyvin. Tai sitten tuollaiselle niin kuin rasvaselle sillille, jossa kanssa on se rasvaseet ja niin kuin, että se on vähän voimakkaampaa. Esimerkiksi joulupöytää kaloille, kun siellä on sitten yleensä rosollia ja on sitten just graavilohta ja muuta ton tyyppistä, niin sinne ehdottomasti. Jos ei ole enempää kysymyksiä, niin minä kiitän. Toivottavasti ette lähde vielä, vaan maistatte vielä oluita. Mä voisin täältä sanoa nopeasti omat henkilökohtaisen suosikkini. Eli tosiaan mun mielestä se Telemarkin Kriek oli ihan törkeen hyvää. Ja sitten tuossa italialaisessa pienpanimossa
tuolla käytävällä, niin siellä oli vähän suolainen goose olut, joka oli todella hyvää kans. Ja sitten tuolla sisäänkäynnistä ensimmäisessä oli se maapähkinä, eli peanut butter brown ale, joka kannattaa, jos tykkää maapähkinästä, niin kannattaa ehdottomasti käydä maistamassa, koska se oli todella hyvä. Kiitos. Mitä? Hennosti makea. Kiitos oikein paljon ja oikein hyvää viikonloppua kaikille.